Kun olet etusivulla ja klikkaat karttaa, pääset kartalle ja voit liikutella sitä. Karttamerkit vaihtelevat sen mukaan, missä päin karttaa olet. Kun klikkaat karttamerkkiä, pääset saitille. Tässä on 3 kategoriaa, josta näkee kyseisen alueen julkaisut, tuoreimmat tarinat ja tulevat tapahtumat. Pikkukuvasta pääsee kyseiselle saitille ja oikealla olevasta sosiaalisen median logosta sivulle, jossa tarina on alun perin julkaistu. Kun painaa tekstiä, se aukeaa kokonaan luettavaksi. Kun painaa oikeassa ylänurkassa olevaa valikkoa, aukeaa valikko, josta voi kirjautua sisään. Kun kartta on valittuna ja menee valikkoon, voi tallentaa sijainnin, johon selain palaa automaattisesti, kun sivulle tullaan seuraavan kerran. Kartan voi myös valikosta kohdentaa sinne, missä olet kyseisellä hetkellä.